Eli tässä videossa me tehdään vain vihreät itemit haaste Fortniteissa. Aloitetaan. Eli mihin me ländätään tässä alkuun heti? Ländätään vaikka Tilted Towers, koska miksei. Te haluatte kuitenkin, että mä ländään Tilted Towers, niin let's go. Oho, mun äänet vähän kovalla, ottakaa hetki. Noniin. Nyt on äänet saatu vähän hiljemmalle. Niin lähdetään ländäämään tänne Tilted Towersiin. Tästä tuolta pikaa tänään on tulossa pari muutakin. Ainakin yksi muu. Kyllä, kyllä. Ja etään tästä vihreitä aseita ja vihreitä itemeitä. Eli siinähän on heti vihreä itemi, mutta tää on aivan surkea tähän alkuun. Jos toi toinen on, ei kun se on toi sama. Testa ottaa tästä ilmasta heti joku. No en mä osaa osu. Tai no, kyllä mun pitäis osu. En mä osu. Joo. Luovetaan vaan tonkaan. Mennään etsimään jotain vihreitä itemiä täältä. Nyt voisi jo haastaa, pitää vaan minä jos löytäis. Ne on näköjään, näyttää sinisiltä, mutta ne on vihreitä loppujen lopuksi. Käykää tsekkaa, mä oon tehnyt myös vain siniset itemit haasteen Ei, nyt mä nappasin sinisen itemi, anteeksi. Mä katsoin kameraa, niin mä vahingossa otin sinisen itemin, mutta no niin, nyt, ei vitsi. Nyt mä otin taas. No niin, vihreät itemit. Joku automaattinen, tiiätsä, klik. Oho. Noni, älä nyt! Älä nyt. Noni, hyvät. Ei, älä heitä niitä. Ei ne onnistu mulle tuu. Noni, nyt tästä näin. Nyt vaan niitä vihreitä itemeitä, muista, Jekotin. Joo, Rift to go ei oo vihreä. Toikin on vihreä. Nyt on kunnon vihreä loadout, let's go. Pitäkää maailma vihreänä. Tossa on joku. Tuhotaan hänet. Noniin. Meinasin ihan irvistää siinä, kun oli niin tiukka paikka. Joo. Minit on siis vihreitä, jos kattokaa. Kun se ne ottaa tonne inviin, niin ne on vihreitä. Mä en tiennyt mun siniset itemit haaste Fortnite-videossa. Käykääpä kattoo se tän jälkeen. Jaattakaa like videolle, jos haluatte lisää Fortnite-videoita. Ja te kannattaa tosta avata. Niin Joo. Yksi mini saatiin jostain löydetty. Löytyyköhän täältä mitään muuta? Vielä voisi tulla vähän tappeluun, niin voisi vähän actioni. Siinä on vihreä pallo, sen mä saadaan ottaa. No oho, se räjätti kaikki pallot. Nyt mennään. Missäs täällä on chest? Mennään vaan tappelee. Missä se on? Mä en saa mitään selvää, missä tappelu on. Ei mitään haju. Missä tää tappelu on? Mä en ole mitään hajua. No joo, ei se on varmaan tässä lähellä. No joo. Mennään hakemaan chesti, jos sieltä vaikka tulis minee. Tää on. Joo. Otetaan se vaikka 30 helttiin. Noniin, mennään ihan sanat suusta sekaisin. Niin jatketaan. Tässä näin. Jatketaan tappelua ja aseitten löytämistä. Kyllä. Noniin. Let's go. Noniin, missäs nää tappelee? Mäkin tuun tappele teidän kaa, niin kuule. Siellä ainakin yksi. Ja Aimi on kuin roskaa. Antakaa mulle mun... Ei hitto, lagaaks se? Noni, kiitti. Hitsi se lagas. Tai siis mun Aimi tai joku. Tai sit tää oli vähän hiton botti tää muualla ollut. Kattokaa mun pingit. Tää on ihan kuollu apina. Mä en tiedä miksi mä kutsuin tää apinaks, mutta... No. Tää on apina nyt. Noni. Siitä niin, mini. Hopataan mini ja jatketaan matkaa. Sieltä löytyy pumppu. Pidetään kuitenkin toinen rammi, kun mä soin mä ammua tässä. Jostain päin ammutaan mua. Mä en tiedä vaan mistä. Jostain päin ammutaan. Kommentoikaa alle muuten mitä haasteita te haluatte, että mä teen vielä OG Fortniteissa ennen kuin tää lähtee.
Niin tota, tehdään niitä. Materiaalit on onneksi vihreät. Kun on niinku puu, tai ositteko vihreät. Ei ollut hauska vitsi. No niin, ja nyt mua porataan. Älä nyt sieltä poraa. Porakone. Noni. Tästä ei lähdetä haastaa tätä huonoa pelaajaa. Olet ihan roskakasa. Noni. Mut silti mun piti tehdä noin paljon vaivaa ton eteen, mutta... No. Otan siitä vähän vihreitä itemeitä. Kyllä, kyllä. Näyttää ihan hyvältä. Tää on kyllä ihan roskaa, sitten tämän kyllä ota. Se on vihreä SMG, olisi ihan nice. Mä en tiedä mitä mä teen täällä Flinknock jutulla, mutta jos tulee nyt joku tällainen kohta, niin... Ui, nyt likä videolle, jos ei ole vielä laitettu. Toi oli kyllä aika nätti. Nuustaa vähän penkis muuten. Niin on vähän tässä korkeammalla tässä kamerassa, kun mä olin äsken tossa vähän alhaalla. No. Pieniä vikoja. Miks mä näytän peukkuu kukaan, mä en tiedä. Joku peukku. Addiktio. Näyttää peukkuja. Mutta tota... Jotkut on. Joku kattoo mua. Joku yksi silmä on tossa alapuolella. Ja joku kattoo mun hienoa pelitaitoa. Aito peliä. Varmaan se, jonka mä justiinsa tällä Flintknockilla tuhosin. Ja tota... Tästä näin. Piiirua! Tuollahan on laama puussa, ui jumu. Mennään hakee se. Lasketaan aika alas tätä kuorta. Eiks nää ole pikaksella tai ampumalla saa? Nää laamat, miten nää? Siis, aa, ne on vain Serge. No tää on siitä laama, vaikka ei me tarvitse mitään materiaalia eikä mitä tuolla tapellaan. Ihan turhia juttuja mulle. Kun nääkin on sinisiä, niin en mä voi ottaa tota isoa pottua. Isoa pottua en voi ottaa naamariin. Missä ne tappeli? Missä te olette tappelijat? Tulkaa hei tappelee munkaan. Tuoli on päin jossain. I want to fight you. Tulkaa nyt mua vasta. Aa, sieltä sä oot. Hitto, mua aimi on huono. Kattokaa nyt tää roskaimi. Mennään enemmän lähitaisteluun, niin mä oon pakko... Oi, jotta sä oot! Crack... Siis... Crackedäijä. Näköjään. Mä en oo nyt kuolemas sulle. Siellähän varpilla parempia aseita. Lähetään vaan karkuun. Mut porataan niin täs. No joo. Ei porattu. Missä se on? Missä se äijä on? Missä se äijä on? Mä tiedän, haluuks mä haastaa sitä. Ai tuolla se on. Ei hitto, joo, mä en kyllä haasta tätä. Juoksen karkuun. Ui, mä menen pystyy ottaa samalla. Eikö tuolla ole campfire tän sisällä? Ainakin ennen oli, sille joskus... Mä muistan, mä pelasin OG, niinku OG, ei tää OG, return OG. Tässä paikassa oli joskus campfire, onks täällä nykyään enää? Onko täällä campfireja vai ei? Mä en tiedä. Top 20 ollaan. No nyt täällä on joku jäbäleissä. Tietenkin. Mä kyllä kuolen tänne, jos mä jään tänne. Tulee sitä jos se sama. Ei taas se sama, tää on paljon tyhmempi apina. Ei! Mitä hittoa, se oli 7 HP. No niin joo. Muistakaa, että like videolle ja tilatkaa karvatusta alataan. Moro.